Hei, meillä on täällä Jani ja Veronika. Milläs fiiliksillä lähdette tuonne kisaan? Sä saat vastata nyt eka. Hyvillä fiiliksillä ja vähän jännittää ehkä, mutta silleen niin kuin myös odottavat fiilikset. Kiva päästä nyt niin kuin töihin. Joo, siis tätä on odotettu niin kauan, että koko kesä meni odotellessa, vaikka koitti siinä vähän retoutua ja lomallakin samaan aikaan, mutta siis ollaan odotettu tätä päivää, että saa vihdoin puhua tästä ja päästään vihdoin treenaamaan, niin ollaan odotettu ja tosi innoissamaan. Ootko sä Veronika oottanut tai oikeastaan haaveillut aikaisemmin, että pääsisikö sä joskus tähän kisaan? Voi aina, kun mä oon kattonut sitä telkkarista, niin mä oon silleen, että vitsi kun jo noin päivänä mäkin pääsisin tonne, niin on siis on ollut todella pitkäaikainen haave. Onko sulla jotain aikaisempaa tanssitaustaa? Mä oon 5 vuotta tanssinut, mutta en pari tansseja, että hip-hopia, striittiä ja tollaista. Silloin vähän nuorempana, en oo nyt, sitten ei oo silleen, se ei oo lähimenneisyydessä, mutta eiköhän siitä apua silti. Entäs sitten Veronika, mitkä on sun vahvuudet ja heikkoudet tässä kisassa? Vahvuudet on päättäväisyys ja semmonen pitkäjänteisyys. Ja itsepäisyys! Ne on ainakin mun vahvuuksia, mutta myöskin ne on myös mun heikkouksia sit siinä, koska joskus pinta saattaa pärähtää, että jos ei opi jotain saman tien. No, sitten meitä on kaksi. Just näin. Musta tuntuu, että me ollaan kaksi semmoista rämäpäätä, niin sopii hyvin. No. Tanssikengät lentää.